Loudspeakers, tervetuloa. Hei vaan kaikille. Meidänkin puolestamme ollaan tosiaan oululainen lauluyhtye ja akapellalla lauletaan, eli aivan ilman soittimia. Ja tosiaan, jos ne silmät laittaa kiinni, niin siellä voisi kuvitella kuuluvan jotakin soittimia, mitä me sitten luodaan omalla ihmisäänellä. Ja tässä kun oli tästä itsenäisestä Suomesta puhe, niin seuraava kappale on suomalaisen lauluyhtyeen Rajattomien kappale Butterfly. Ja tätä kappaletta varmaan viedään Rajattomien voimalla ulkomaille, eli tehdään suomalaista kulttuuria tunnetuksi. Sen voisi tietenkin sanoa, että meillä kaikilla on omat rakkaat isovanhemmat, joista me todella
Tämä on tosi tärkeää meille ja tietää, että tämä on tosi tärkeänä tapahtumia. Sen takia on tosi ilo olla täällä tänä tai päivänä. No miten näette omalta osaltaan siitä, että missä on ylipäänsä vanhusten ja vammaisten asema tänä päivänä, tämän päivän Suomessa ja tämän päivän Oulussa oikein? Itse asiassa mä oon Kempeleistä, meillä oli seurakunnassa semmoinen yksi vuosi, mikä kuitenkin oli vanhukset oli sinun aiheena ja puhuttiin tästä, kuinka yksinäisiä nykyään vanhukset on ja on tosi mukava, että just tällaisia tapahtumia pidetään ja järjestetään, että ne on meidän nyt pysyy tärkeintä. Oli tosi mukavaa esiintymisiä esiintymisen takia. No nyt kun te olette esitykset saanut tuossa aikaiseksi, ja ne oli kyllä tosi hauskoja, mitä mä huomasin, niin tosiaan porukka oli mukana siinä ja hymynkärähtikin siellä tuli, niin voiko musiikilla parantaa ihmisen elämää? Voi varmasti, meillä se ainakin kyllä tuo paljon iloa arkeen, että se on kyllä onnistunut. Joka ikäpuolella on hyvä asia. Niin, olet siis tosiaan tältä päin kotosi ja täälläkin meillä on väkeä hyvin paljon niin itse kaupungista kuin sitten lähialueiltakin. Mitä sinulle merkitsee nämä seudut? Totta kai aina kun Pohjois-Pohjanmaalle tulee, niin tunnen, että tämä on se syntymäseutu ja varsinkin Kiimikinjoki, Laakso, kaikkineen. Se on hieno alue ja hieno jokilaakso. Kerrottakoon sen verran, että mulla on sellaisia poikia, jotka on suurin piirtein sun ikäisiä ja varmaankin ulkonäöstä päätellen, niin olen myös heille istuttanut tämmöisen rakkauden Kiimikinjokeen sillä tavalla, että olemme harrastaneet yhdessä kajakkimelontaa. Ja sitä kautta myös poikani ovat löytäneet Kiimingin ja sieltä joen kautta, joka niin tärkeä on ollut. No niin, hyvät sotiemme veteraanit, hyvät lotat ja Caritas-kodin asukkaat ja ystävät, hyvät juhlaväki. Todellakin oli ilo tulla käymään täällä ja nähdä tämä upea paikka, mikä teillä täällä on. Ja ajattelin tuohon teemana heti, kun juontajan kanssa puhuimme tuosta Kiimingistä, niin ottaa tähän alkuun laulun, joka on nimeltä Kiimingijoki. Ja se on laulu, jonka tein aikoinaan tuonne Siirtomaa-Suomen lauluihin. Ja tämä on itse asiassa se viimeinen laulu. Se aina vain virtaa, kuin ihmisen elämä merensä tavoittaen. Se suolammista alkaa, pienestä lähtee myös taivaan ihmisen. Jumala maaseudun loi, ihminen kaupungin, ei enää käräjäkin palata takaisin. Ennen ihmiset sielläkin puhuivat toisilleen, nyt ne Helsingin metrojen seinille kirjoittelee. Kiimingijoki, sun rannoilta lähti, ensin tytöt, sitten pojat kuin varpuset. Mutta palata tahtoi, ja jotkut palasivatkin, vielä rannois nuo rakkaat ihmiset. Maa älä poikias mutki, ne on hyviä poikia, kun vain pystyssä päin elä saava paina. Maa, älä tyttöjä skolli, ne on kunnon ihmisiä, kun vain maailman myllyssä säilyvät ehjinä. Kiimingijoki, kun kitara painaa, sun suvanto maailman hakkuu aukiot pelittää. Kun saa viimeinen soima, te voitte miehen ja soittimen joen syliin heittää.